Niin, nythän on siitä erilainen matka vähän, että Hanna on päättänyt kaikki mitä me tehdään ja tutkinut. Mulla ei ole oikein niinku mitään tietoa missä me ollaan ja mitä tehdään, mä oon vaan turistina. Kerros nyt sit päivän ohjelma meille. Me mennään eka tänne kauppahalleille. Mm-hmm. Oliko se missä oli lihiäkin? Oliko se kauppahalli? Oliko se kauppahalli, missä oli lihaakin? Ai niin se, mitäs niin se siellä kestää? Oliko se Euroopan vai maailman suurin kauppahalli? Niin, just joo. Joo, mä menen nopeasti niiden ohi. Noniin. Sitten vieressä oletettavasti on tori, missä on käsitöitä. Okay. Ehkäpä myynnissä tai sitä minä toivon. Sitä sinne haluan. Joo. Sitten sen jälkeen me mennään vegaaniseen ravintolaan päivälliselle tai loudaalle. Onko siellä muuta kuin vegaanista? Ei, kun mä saan päättää, me mennään vegaaniseen. Mut sä et päätä mitä mä syön. Mä juon kahvit ja sit mennään oikeaan ruokalaan sen jälkeen. No ei, se oli vitsi. Mutta mä oon merkannut tonne Mapsiin erilaisia paikkoja. Niin joo, niin se näytitkin joo. Ja kahviloita, missä on vegaanivaihtoehtoja ja ravintoloita, missä on vegaanivaihtoehtoja. No niin. Oliko siellä ravintolassa oikeasti muutenkin kuin vegaanista? On. Noniin, joo. En mä tarvitse, kun yhden se riittää, se on ihan sama, kun se on hernekeittoa, niin no se on itse asiassa vegaanista. Ellei siinä ole sianlihaa. Niin, Hernekeitossa. Sitten mennään käymään siellä vanhan kaupungin, tai me mennään varmaan ensin käymään siellä ennen kuin mennään syömään, niin siellä vanhassa kaupungissa on se kauppakeskus, niin käydään siinä piipahtamassa. Noniin. Sitten jos jätetään ruoan jälkeen, voidaan mennä vähän tuonne sinne puistoon vaikka. No niin, sinne joo. Joo, se oli kiva paikka. Joo, nyt ainakin näyttäisi, että ei saada ei pitäisi. Pilvistä on, että huomenna pitäisi olla aurinkoisempi päivä, eli silloin ainakin sitten mennään vähän enemmän kävelyllä. Joo, selvä. Kādā dienā tu modīsies ar pilnu krūti, tevī elpos miers. Virs kalnu grēdām tu pacelsies un teiksi klusu, paldies tev Dievs. Pienācē, uz mājām aizvedīs, tas rakstīts debesīs. Tas uz mājām aizvedīs, tas rakstīts debesīs. Pienācē, uz mājām aizvedīs, tas rakstīts debesīs. Tas pienācē, uz mājām aizvedīs, tas rakstīts debesīs. Pienācēš aizvedīs uz mājām, pienācēš, aizvedīs uz mājām, pienācēš, aizvedīs uz mājām, pienācēš, aizvedīs uz mājām, aizvedīs uz mājām. Mežā augā eglīte, citām eglēm blakus. Tur mēs viņu atrādām, brienot sniega taku. Jauka bija eglīte, baltā sakšātīte. Zara galā šūpojas brūna vāverīte. Egli līdz ar vāveri, dzīrāmies nesmājās. Kuplas te žēl aizskrēja, vieglām žiglām kājām. Kā klāt
Dzirkstele skrien gaisā, vai mūsu dzīves plaisā? Kas gan tas, kas raisās mūs? Ir pazaudēti spēki un noklusēti grēki. Paliek savāds nospiedums. Kraujas malā stāvu viens, trūkst tavs pieskāriens, vien tavs pieskāriens. Kraujas malā stāvu viens, trūkst tavs pieskāriens, viens tavs pieskāriens. Tie mūsu abu stāsti, kā negribēti lāsti, kā sarūsējis nazis dur. Es saucu tavu vārdu, tas manu sirdi ārda, dzirdu pērko un dārdu tur. Kraujas malā stāvu viens, trūkst tavs pieskāriens, vien tavs pieskāriens. Kraujas malā stāvu viens, trūkst tavs pieskāriens, viens tavs pieskāriens. Tavs pieskāriens, vien tavs pieskāriens. Tavs pieskāriens. Dzirksteles skrien gaisā, vai mūsu dzīves plaisā? Kas gan tas, kas raisās mūs? Ielās sastrēgums un tas vīzdē mums, pazūd debesjūs. Ielas vidū mēs slēpjam mazoties savu skatienus. Manis nav, tevis nav šajā klusumā, tikai pats apmulsums esam pasakā. No niin, kello on, mitäs se on, puoli 9? Ollaan Beatles-paikassa nyt aamiaisella. Näin mä otin jonkun Pekoni Beatles ja Hanna otti. Ops, se on sormena kun kulmassa. Niin saatiin joku vegaani Beatles. Pitäisikö tänään tehdä? Mun veikelin nimi oli Vegaani Ateenassa. Jaha, niin joo. Chillaillaan. Ai tänään chillailla? Joo, ja mennään syömään sinne Vegestoppiin. Niin, se sinne oli taas. hyvä joo. paikka. Joo. En mä tiedä mitään sen kummempaa ohjelmaa tänään vai? Ei. No niin, selvä. Mennään sitten ohjelmattomalla ohjelmaan. Ar vienus kūpstumēm un mūr princesēs, kur laime dzīvonāks, vīolēs mēs. Šo visu stāstu ņemsim sev, izēsim sausu to, tā lai vairs nelāses nepaliek. Rokas kāpatās, čamdam monētas, kā
visu stāstu ņemsim sev, izdzersim sausu to, tā lai gaiss. Tajā, kur ar vienu stūstu ņem un būt princeses, kur laime dzīvo nakts, violēs mēs. Šo visu stāstu ņemsim sev, izdzersim sausu to, tā lai vairs nelāses nepaliek. Es esmu tev dzīslās, no rīta līdz rītam. Smaidi vēl, ja tev nav žēl. Mēs krītam un krītam, viens otram uz zīslām. Jāpūvā vēl, man gaisa nav žēl. Un varbūt kādam pastāstīt, cik skaisti tev no acīm smiekli krīt, bet varbūt tomēr noklusēt, cik ļoti patīk tie man. Es esmu tev dzīslās, no rīta līdz rītam. Smaidi vēl, ja tev nav žēl. Mēs krītam un krītam, viens otram uz zīslām. Jāpūvā vēl, man gaisa nav žēl. Se on 6 kello suurin piirtein. Millä mielellä kotiin? No, jouluvalmistelut mielessä. Niin, Aamukahvi, otanpa kuva mun kauniista kahvista. semmonen siellä on mikä siellä on joku Kulehti. joku rehu se on. Niin, jouluvalmistelu, joo. 22. päivä joulukuuta. Bet varbūt tomēr kļūdīties tik laiski. Man pie tevis